Ja myöskin linjatuomari laittaa jälleen pitkä kiekko. Pelaa yksi Kari Harila. Tämän ensimmäisen finaaliottelun ensimmäinen jäähy. Kyllä, siis selvästi tietysti Harilan käsi on ylhäällä. Tuo oli melkein raskaan säännön nyrkkeiluottelusta, kun se ajoi törmäseen kiinni, mutta... Norena pelaa jälleen hyvin. Hänellä on vahvasti siinä mailla tukenaan siinä ja luoteta pelkkään käsineeseen. Finaalissa TPS pelaa ilman Tiilikaista ja Aaltoa. Kun sitten pelataan kulmassa ja vähän tunteetkin kuumenevat. Välillä Saku Koivu ja Petri Varis. 7.39 pelattu. Saku Koivulta käyvät pelin aikana tätä TPS-kapteenilta paitsi Kervan ja Sietorajan nimenomaan, mutta en tiedä Mäkelä itsekin tässä Grenman ajaa mieheen. Ja en tiedä, oliko siinä, oliko Jokihari vastu. Mutta hän jää Harilan syleilyyn. Sitten taas vähän jo tunteetkin kuumenevat. Tapauksessa kentällä. Valitettavasti tällaista tapahtuu. Katsotaan tuo tilanne vielä uudelleen. Kimmo Rintanen kulmaan ja sitten sinne tulee Ari Salo, joka lentää kyllä jää. Pelaa kiekon pois ja jää sinne TPS-pelaajien väliin. Se aloittelun vika tuli nähdäkseni sieltä vaan. Lehtinen ja Koivu ja sitten Grönman menee sinne mailoon ja vahvasti. Maalin edessä Jokeri-pelaaja, joka oli Rami Koivisto, ei saa kuitenkaan laukausta aikaan. Immonen pitää kiekon alueen sisäpuolella, Törmänen vastassaan Grönman ja sitten lähdetään jäähylle. Kumpi sieltä lähtee? Suhteellisen korkealla oli kädet ja Grönman siinä menetti typerässä tässä näin. Ja saman tien sitten tulistui ja se seuraava 10 sekunnin ajan oikeastaan yritti tahallisesti vahingoittaa Törmästä aika ikävän näköisellä tavalla. Ja siinä ei muuta voinut kuin jäähyn antaa. Hetken Savolainen katto antoi mennä, mutta sitten se viimeinen temppu tuossa niin oli aivan liikaa. Et siinä mielessä kyllä Grönman voi pikkasen syyttää itteänsä tästä jäähystä. Kyllä. Korkealla mailalla pelaamisesta tuli tuo, tai korkeasta mailasta tuli tuo jäähy, joka kiertää Grönmania. Ja Grönman ilmeisesti muistaa tuon ensimmäisen erän loppuhetket. Ja nyt otetaan sitten kunnon syliote. Tiinimaa. TPS mylly pyörii. Alatalo. Koivu. Ja peli katko, kun kiekko hukkuu tuomarin näkyvistä. Vääntö jatkuu siinä vielä hetken Saku Koivun ja Janne Niinimaan kesken. 12-16 pelattu. Mukaansa. Ja sitten tiukka taklaus, jonka kohteeksi Sihvonen taklaajana Mika Strömberg. Tulee sitten Niko Mikkola, tiukka taistelija, ja Ari Sulander varmasti koppaa kiekon haltuunsa. Ja jälleen kuumenevat tunteet. Varmasti saattoi olla niin, että Niko Mikkola, joka jakoi aikamoisia taklausvommia Turussa, on varmasti tänään Jokerin mielenkiinnon kohteena. Kyllä, varmaan on mies merkattu Jokerin piirissä. Ja kaikki varmaan haluaa jollain tavalla häntä ajaa tänään päin, mutta Niko Mikkola on pieni sitkeä. Siis tässä kuitenkin Strömberiltä erittäin. Jokerit pelaa erittäin aggressiivisesti jopa neljöillä. Tässä nähdään. Kimmo Rintanen ehkä jossain määrin provosoituu tuosta. Immonen ajaa ääntä ja siinä lyö kädellä. Kyllähän selvä jäähyn pakka toisaalta. Oli Jokerin ykkösnyrkillä yksi maalitekopaikka, mutta kyllä tämä muuten on ollut aika tasaista vääntöä. Todella... Ja siitä tulee TPS ja Sulander. Siinä on TPS:llä nopea vastaiskun paikka. Mutta Ari Sulander pelaa upeasti tuohon nousemaan siitä puolustajien välistä. Sulander pelaa tilanteen rauhallisesti, katsoo ensin mitä Timonen tekee ja sitten peittää kiekon alle. Joo, Jokerilla on jossain määrin joskus vaikeuksia. Smirnov. Ja sitten laita taklaus. Smirnov. Netski oli joka taklasi. Janetskilta sinänsä hyvä taklaus, mutta Smirnov oli tuossa pienissä. Sillä ei ollut oikein tasapaino kunnossa. Janetski tuli, oli tietysti kädet vähän ylhäällä. 37, 2 minuuttia laita taklaus Otakar Janetski. Ja TPS ylivoimalla. Konttila, Lind, Koivisto, maali takana Sihvonen. Ja rajua taklauspeliä. Ja Sihvoselle.
Lind ei huomannut ollenkaan, tuli lähes takaviistosta tässä näin. Selvä jäähyn paikka. Sitten tulee TPS jälleen vaarallisesti, hakee nyt osumaa. Alatalo ampuu, Sulanderilla kiekko allaan vai onko? Hirvittävä ruuhka ja pilli soi. Jossain siellä kiekko on, ilmeisesti se on Sulanderilla sitten loppujen lopuksi. Joka tapauksessa pelikatkoajassa 7.27. Norjana jäässä ja saa hallittua kiekon alleen. Siinä jälleen Saarikoski nousee hänelle tyypillisen tapaan hyvin tuolta kulmasta maalille, kun tunteet vähän kuumenevat. Martikaista painetaan sinne TPS-maaliin. 11.26. Mutta kiekko jää pelaajan ruuhkaan. Sitten Janetski vetää jo vähän kädelläänkin. Aihetta viheltää. Janetski uudelleen. Sitten tulee Niko Mikkola ja vetää todella vahvasti. Sen näki jo tuolta siniviivalta saakka, että Mikkola tulee. Ja sitten käyvät tunteet kuumana. Mikkola taklaa sinne oikeastaan itsensä ja sitten tapellaan ja väännetään. Janetskia siinä yritetään oikein kunnolla. Hämälä teippiä piritä, siellä on oikein kunnon nyrkkeilyottelu. Tässä on Kreema ja Niinimaa. Ja paitaa siellä on riisuttu Summaseltakin. Mielenkiintoista nähdä sitten, miten tuomarit reagoivat ja sitten vetävät Niinimaa ja Grönman oikein kunnolla. Tästä tilanteesta tuomari on erittäin vaikea. Siellä on pari taistelupari. Sinne ei pysty yksi tuomari menemään väliin. Erittäin vaikea tehtävä. Grönman ja Niinimaa pari tietysti lopetti onneksi itse tuon tappelun tuolla. Ja sitten uusi ryhmä siellä. Pirjetä Hämäläinen. Ja näin siellä ovat kaikki pelaajat kentällä. Kaikki pelaajat käytällä kentällä paitsi toiset maalivahdit. Tää oikeastaan tähässä kauko siitä, kun Janetski tuo kulmas, niin kuin sanoit, käytti vähän käsiä ja kyynärpäätä. Mäkelä ei huomannut mitään tai ei ollut huomaaminen. Ja sitten Mikkola tuli ja ajatteli varmaan, että ajaa Janetskin yli. Ja siinä kävi vähän toistepäin, kun Janetski näki silloin. Janetskilla hyvä peli. Kun Mäkelä lähtee sitten sinne laskemaan rangaistusminuutteja. 15, 16, vielä aikaisempi tilanne kuin tämä, josta tuo tilanne lähti liikkeelle. Tässähän Mikkola tulee jo Janetskia päin, mutta tilanne, joka lähti siellä kulmassa aika matalalla. Joo. Siihen Mikkola ajoi. Siellä oli hetken aikaisemmin tuolla Jokerikka kulmassa tilanne, jos näemme, on tämä näin, jossa Janetski vetää tässä nyt aika lailla kyynärpäällä. Siinä on erittäin pahasti kyynärpäällä. Harri Silgren, ja tämä oli ilmeisesti se, joka sytytti TPS tuolta. Ja Norppa maalille. Norrena koppaa se varmasti hanskaansa. Paine sitten painetaan. Maalille ryntäävä Saarikoski jäähän. Ja jälleen käyvät mailat ja nyrkit tiukkana. Norppa käy siellä vaatimassa sitten rangaistuksia. Ja rangaistuksia tuleekin. Savolainen ei, vaan Savolainen ottaa kapteeni siellä puutteluun. Immosen ja Koivun. Tässä me nähdään hidasti, kun Norrena torjuu, lähtee viemään, Saarikoski tulee. Norrena puskee tuolla mailan päällä, mutta todennäköisesti mun mielestä on niin kova pusku, että siitä Saarikoski olisi kaatunut. Siinä tietysti pakit jossain määrin Saku Koivu avustamana myöskin auttaa sitä, että Saarikoski kaatuu. Vastaan Ylönen ja sitten seuraava taistelupari, jossa Kari Martikainen ottaa rajusti tiilikaista. Takaa tulee Miettinen. 3-3 vastaan kulmassa. Siellä lentävät kypärät ja sitten lähtee seuraava pari jäähylle. Ja lisää tätä menoa. Pelaamme kyllä varsin pitkää ottelua ja siellä joutuvat toimitsijat ahtaalle. Tässä on hyvä nähdä TPS:n nuori porukka ja silti he on valmiina ottaa vastaan tuon haasteen. Jokerit selvästi lähtee pelaamaan fyysistä peliä ja haluaa kähinöitä kentälle molemmilta ja siitä vähän Grönman kimmastui ja lähti Halttusen perään ja napautti mailalla ja sai jää. Tässä tilanteessa tämä hässäkkä lähti liikkeelle. Saksala mukana, tämä ajautui tuommoiseen vääntötilanteeseen vaan ja Mäkelä oli hyvin mukana ja tuomio ihan oikeutettu kyllä ja tuolla pystytään karsiin niitä hässäköitä, mitkä vois syntyä tässä lopussa. Ja tyypillistä molempien joukkueen kannalta semmoista psyykkausta tiistain peliä varten, että pientä nahinaa ja kähinää.